Kiitos paljon avusta ja näkemiin. Huomenta. Huomenta, mikä on nimesi? Tyson. Kuinka voin auttaa sinua tänään? Tilasin tuotteen verkosta ja saapui vaurioituneena. En ole varma, mitä tehdään asialle. Ikävä kuulla, Tyson. Anna minun hoitaa se puolestasi. Ensinnäkin saanko nähdä varoittuneen tuotteet? Totta kai. Tarkistan se ja panen asian merkille. Joo. Kiitos, että näytit minulle, Tyson. Pahoittelen aiheutunut harmia. Varmistamme, että vaihdamme sen puolestasi. Itse asiassa nopeutta toimitusta, jotta saat uuden mahdollisena pian. Se olisi hienoa. Kiitos avustasi. Tietenkin, Tyson. Voinko vielä auttaa sinua tänään? Ei kiitos. Se oli tässä. Yes. No voit vapaasti tehdä muutoksia tai kertoa minulle, jos sinulla on tietoja, jotka haluat säilyttää. Joo. Yes. Kiitos. Kiitos. Kiitos.